No niin, se on kanalintukausi 2022. Starttaa huomenna ja täällä käveillään taisteluvarustuksen viimeistä turvesuota yli ja lähdetään tuonne Kairaan ja mennään tänään jo yöksi sinne ja ollaan sitten huomenna aamulla pelipaikoilla. Sami on lähtenyt völjiin, saatu kiintiö Lapin mies videolla ja Tarpialla on tarkoitus viettää tämän yö ja lähdetään katselemaan mitä tulee vasta. Tässä on jo 60 minuuttia nyt talsittu, niin ei ehittykö ekkaan hyvää maahan. Ollaan tästä nyt etsimisen reittiä märään suon yli tuonne päin, mutta ukko Teeri lähti tuosta 50 metriä ehkä meidän edestä. Mitä sanoisit? Semmoinen 50. Ihan hyvä merkki, että tässä vaiheessa näkyy lintu. Lähdetään katsoa mitä muuta näkyy. Aika pitkiä märkiä soita on tuolla tullut yli tällä varustemärällä, niin ei ollut kauhean. Jos tätä joku meteorologi kattoo, niin mikähän ilmanvirtaista tää on pyyhkässä? Täällä on niinku ois Harkovan tykistölinja tuotu tänne mettään. Tässä on mennyt tämmönen 60-70 metriä ainakin leviältä alueelta, niin jäätävä isua vanhaa puuta nurin tuonne eteenpäin. Juuri ne päivineen lähteneet kaikki lentiin. Tähän ois ollut outo paikka telttaa. Jännä paikka telttaa. Ja siellä on tervastulet ja laavu on saatu pystyyn ja vähän kerralla vielä tässä yöpuuta meille ja iltapuuta ja sitten päästään naatiskeleen tulistelusta ja paistellaan entrekoteen pihivit tuossa, ai että, ja meillä on uunipotut siihen kylkiäisiksi, niin kyllä se tästä elämä alkaa voittamaan. Tuleeko Sami huomenna lintuja? Kyllä, en vaan tiedä vielä kuinka monta, onko se 10 vai 8, mutta Tosiaan yksi Teeri nähtiinkin tuossa ja nyt ei kuvaamista ole aika vähällä, kun pitää aina priorisoida, että saadaan tuohon leiri ja puut, niin kohta päästään sitten naatiskelemaan. Meillä on tänään täällä entrecote pihiveä ja uuniperunoita. Perunat on tuolla nuotion tuolla puolella. Sami on siellä entrecoteen kimpussa. Ai et, ilta lokotellaan tässä tervaskantojen ääressä ja nautitaan tervastulista tässä. Mies ottaa leepeniä tarpialle. Mulla on siinä takki kuivumassa. Oliko meillä semmoinen hyvät pihiviruut? Oli, kyllä on rumpunut tää. Kello on nyt pikkusen vajaa 6 aamulla ja aamu alkaa sarastamaan tuolla ja aletaan puuron keitto ja päästään sitten kohta pyynnille. Ai et, yöllä se toi ihan kovasti vettä, mutta aivan riittävä oli tämmönen lyhyempi katos tässä meillä, niin en mä oon kuin tässä edempänä, niin ei mitään hättääkään ollut kastua tuossa alla. Syyä ja pyritään niin kuin pääsemään ihan hyvin aikaa aamulla liikkeelle. Varmaan aloitetaan päivä, että lähdetään kiertämään nuo suo reunat. Tuolla on se kontiomaa, niin mennään katselemaan, että mitä tuolla soilla näkyy tälle aamutuimalle. Nyt tultiin tähän ensimmäistä soittelaita ja sitten kiertään tämän soitten reunat. Sitten lähdetään katsomaan. Vähän on kuulunut ääniä ja yksi laukas on kuulunut vähän jälkeen kuuen. Pari kilometriä päästä. Tässä on reilut tunti menty. Sami on nähnyt yhden Teeri-poikansa tuolla kauempana puusta lähtevän, mutta muuten on ollut tosi hyvin. Jonkun koira on haukkunut tuolla joku sen kilometrin päässä sitten joku sieltä kolme laukasta, mutta muuten on kyllä vielä toistaiseksi hiljaista ei nähty mitään.
ja onnenkääntö kahvit juotu. Pari makkarat syöty. Sitten se on lähettävää taas uusille kierroksille. Kyllä me, eikö me ole näin sanonut, että me joku lintu tätä tänään hankittaa. Ihan ehdottomasti kyllä. No, mukava yö, tunnelmallinen yö tarpissa takana, mikä se täällä kairassa kulkisi. Jos ei tuu, niin ei tuu. Lähdetään jatkaa harjoituksia. Nyt on ensimmäinen tilanne ollut meillä tässä. Tämmöisessä menekössä tihiksi, vielä tihiemmässä kuin tässä. Niin Sami nostatti linnut tuosta meidän välistä, mutta Sami ei päässyt ampumaan. Ja mä jäin kyllä auttamatta yhden lakaksen ammuin. Aamu en onneksi osunut sitten ollenkaan ja en toista piippua edes ampunut ennen, tuli semmonen fiilis, että meni jo se tilanne, niin siinä oli 4 akkateerta, mutta vähän vaikeasta välistä nousivat maasta. Tosiaan piti ensin varmistaa, että missä Sami on, niin enää tarkkaan nähnyt ja sitten oli jo niin myöhäistä ennen toista piippua ampunut. Mutta lähdetään jatkaa, kellohan ei ole vielä, mitä se on? 10 aamulla, me oltaisiin jo käytännössä 4 tuntia kohta pyydetty, niin meillä on vielä päivää reilusti jäljellä. Nyt ollaan ihan tässä meidän leirin lähellä joku näistä metriä kartan mukaan tuonne keskelle. Mennään siihen, tehdään lounas siinä ja varmaan silleen kevennet, että Sami jättää repuun ja mä otan kuitenkin väärin varulta, jos tulee ja pyöritään vielä tätä kontiomaata sitten ylämahalla. Nyt on vähän harmiksi, että kyllä me todettiin, että seuraava pienikin chanssi, se pitää naulata. Hiljastaan nyt taas ollut hetki. Kello on vasta 11 aamulla, mutta mehän oltu jo Samin kanssa. Olemme 5 tuntia tulee aika lailla suorareunoja ja kankaita kuljettu ja nyt luupattiin takaisin ja ollaan tultu takaisin tähän meidän tarppileirissä. Meillä on rinkat oottamassa ja otetaan pikku huilia, purastaa ruokaa ja eikä me lähdetä sitten vielä kiertelee ja kaartelee ja hakkee se päivä saalis. Se olisi se metto vielä ampumatta. Kyllä. Sami, oliko pelimiehen valinta? Mä otin kumpparit ja otin sullekin ja sä päädyt noihin. Niin. Kumpi oli voittava ratkaisu? Myönnetään. Kyllä tässä niinku sukat saa kastettua. Tässä vaiheessa reissu on se enää haittaa. Se on ihan okei. No niin. Me lähdetään sinne 2-3 tunnin väliin. Viimeinen mahdollisuus. Nälkä on, reppu on tyhjä, niin nyt lintumukka. Tuuli on noussut tosi kovaksi, että voi olla teki vääripaikkoja, ei kyllä tuu. Sitä ei tullutkaan vielä teille kerrottua, että sen verran innostunut tästä metsästyshommastakin, että päivitin tuohon uuden kiikarin, niin sitä ei ole vielä päästy tosi toimisen. 7 tuntia nyt käppäilty. Pikku tiirusat ja sitten varmaan laitetaan leirikassa eikä meillä autolla. Tuossa nähtiin vielä koppelo ja iso ukko teeri, mutta ne lähti kaikki niinku älyttömistä pusikoista ja eivät semmoista ampumaholle, että ei ole oikeastaan niinku ampumaholle ja mahdollisuuksia semmoiseen ollut ainakin. Tuuli on yltynyt aika kovaksi. No, mies ja pettynyt etureppu. Leiri on laitettu alas ja rinkat on jo pakattu ja nyt lähdetään lompsimaan ja kiväärikin on lyöty jo. Pussi. Itse ajattelin pitää haulikon vielä käes tuo viimeisen 2-3 kilometriä. Mikä on fiilis? Oliko vörttireissu? Ihan hyvä reissu oli jo. Ei päästy tosiaan paikoille. Että aika paljon nähtiin lintuja, mutta vaikeassa paikassa, tiheessä metsässä. Katseluksi jäi tällä kertaa. Kyllä, mutta vielä ottaa sen meton. Mutta eikö ole näin, että tuommoinen tunnelmainen laavuyö tervastulien äärellä, se on aina vörtti? Kyllä on. Niin kuin pienet lapset. Jes, tänne on vetty pitkä päivä, vähän 6 jälkeen aloiteltiin hommat ja käveltiin aika kattavasti tuota meidän reissun pyyntialuetta ja käytiin leirissä jotenkin ruuat välisiä ja jatkettiin. Ja nyt ollaan sitten lompistu autolla ja semmoisen varmaan 15-20 väliin tulee kilsa tälle päivään meillä. Ja lintuja nähtiin paljon, oli ihan hyvä, mutta tää paikat oli semmoista, ei niissä kyllä järkeä ampua ollut. Yhden
laukauksen minä ammuin sen yhteen tilanteeseen heti toiseen ampumatta, kun pääsivät niin kauas. Mutta että toivotaan, että ensi reissulla sitten tulee tilanteita kohille ja päästään ampumaan lintuja.